Edustan RTV-yhtymää Oy:tä ja me ollaan maali- ja sisustusalan yritys. Pääpaikka on Riihimäellä, mutta meillä on toimipisteitä 31 paikassa ympäri Suomea. Me työllistämme noin 600 henkilöä ja liikevaihtoa tulee noin 140 miljoonaa. Sanotaan, että kumppanuushan on sellainen käsite, että siinä sekä annetaan että otetaan. Eli meidän osuus on yhtä iso kuin kumppanin tai toimittajan tässä tapauksessa. Ja tärkeintä tuossa on kommunikointi, eli se, että otetaan yhteyttä ja soitellaan. Sitten myöskin se, että sitä yhteyttä on monella eri tasolla. Ja että meidän ICT-osasto saa olla yhteydessä vaikka suoraan koodaajaan, jos näin on tarvetta, niin sekin on tärkeää, ettei tarvitse mennä näitä kaikkia askeleita. Meille se on tosi, tosi merkityksellinen. Me ollaan suomalainen perheyhtiö ja kyllä me kannatetaan näitä suomalaisia yrityksiä. Ja kommunikointi on suomen kielellä ja työt tehdään Suomessa, niin se on meille tosi tärkeää. No kyllähän järjestelmätoimittajalla on tosi paljon tietoa. Mehän ollaan niin kuin ihan, tai järjestelmätoimittaja on iholla ja tietää, mitä me teemme. Ja varmaan paras näkemys saattaa olla heille, että miten se voidaan muuttaa ja kehittää. Mun mielestä Digiala on hyvät, tai meille hyvä tuote ja Digiala on hyvät yhteistyökumppanit, että sitä kautta meidän omaa palettia ollaan rakennettu.